Joo, morjes vaan. Irvin ei koskaan päässyt presidentin itsenäisyyspäivän juhliin. Vaikuttiko siihen sitten levitetyt kappaleet Haistakaa paska koko valtiovalta ja juhlavalssi saattoi olla. Irvinin ei kovin paljon kerrottu harrastus oli muuten avantouinti. Ja loppuelämän saakaneulo hän oli pitkään selvänä. Hän hankki moottorikelkan ja kyyditsi sillä lapsiaan ja piti semmoista hauskaa. Autoista pisimpään Irvinillä oli Camaro, jolla hän ajeli ympäri Eurooppaa. Eli ei se Irvin ihan aina ja joka päivä juovuksissa ollut, vaikka niin kuvitellaankin. Oli tietenkin niitäkin aikoja, jolloin ei syntynyt biisejä eikä keikkoja tehty. Irvin oli omakotitalonsa kellarissa ja Koskenkorvaa kului vähän päälle 2 pulloa per päivä. Irvin oli rahat loppu, kaverit täytti pakastinta. Siellä pakastimessa kossujen piti olla jääkylmässä.